purkki, oltiin kuukauden päivät Saksassa ja tuli just semmonen kuin oli tarkoituskin. Se on viety taas semmoset 6 jalkaa syvemmälle kuin viime kerralla, niin musiikilta kuin sanotuksilta. Että tässä vaan odotellaan, että saadaan se pihalle, niin pääsee keikolle. Sehän on hyvällä mielellä sitten, tai hyvällä mielellä voit tuota uutta levyä markkinoida, jos siitä tuli juuri sellainen kuin haluat. Monesko päivä levy julkaistaan? Se on 20. heinäkuuta ja sen jälkeen varmaan kyllä näkyy, että se on pihalla, kun me ollaan vähän joka paikassa soittelemassa. Että siinä on julkaisupileitä Helsingissä, Tampereella ja toivottavasti Oulussa vielä. Mm. Syyskuussa sitten lähdetään kiertämään Eurooppa läpi, että siinä on semmoinen 6 viikkoa tiossa kuuria taas. Eli erittäin kovalla volyymilla tätä uutta levyä sitten juhlistatte. Onko tämä nyt tällä hetkellä Sentensedin ehkä semmoinen kaikista onnistuneen ja parhain levy, jos sä mietit koko teidän historiaa? Onko tämä semmoinen riemuvoitto? Joo, kyllä siltä tuntuu, että viimeksi ei ehkä oltu niin valmiita kuin oltiin nyt. Että oli uusi laulaja ollut bändissä 3 viikkoa ja nyt on kuitenkin väännetty 1,5 vuotta noita biisejä. Että kyllä sen kuuleekin siitä jäljestä, että koko bändi on yhtenäisempi ja kehittynyt joka suhteessa. Hienoa. Oli kiva kuulla ja nyt sitten kaikkien mielikin rauhoittuu, jotka niin kiperästi halusivat sitä tuoretta tietoa Sentensedin bändistä. Me jatketaan teidän videolla eteenpäin. Nähdään sitten myöhemmässä vaiheessa tarkemmin, kun tuutte tänne Jyrkiin pyörähtämään. Joo, hauskat, nähdään sitten. Hauskat viikonloput. Joo, samoin. Heido. Hei.